Aleksavi ja Santeri Urkunen ja Aku Kuikka BCTVn pregame showssa. Tervetuloa. Kiitos. BC:n kausi alkanut kahdella jatkoaikaottelulla. Onko pre-season aku ollut niin kova, että kannattaa palata pelkkiä jatkoaikaa tuo kausi? Joo, tosi jatkoaika siisti aina, että ainakin jos hyvin päättyy, että vähän katsojillekin jotain pientä painet ja jännitys siihen peliin, että on ne mukavampi peli kuin 10 maali voitottaa tappio, että ihan mukavia pelejä tähän mennessä ollut ja on saanut vähän harmi, että se viime peli ei saatu käännyttyä, että siinä oli aika hyväkin sauma ottaa yksi piste lisää, mutta ei riittänyt, ei maistunut. Miten Aleksi kauden alkua sun mielestä teidän ketjun lähtenyt käyntiin? Hyvin on lähtenyt. Ollaan tässä yhdessä pelattu jo toista vuotta nyt, niin meillä on kemiat kohdalla, niin on kyllä toiminut ihan hyvin. Sama vanha kauan. Te Santeri aloititte kauden voitolla kotona porilaisista jatkoajalla. Toka matsi HIFK:iä vastaan Stadissa oli 2-2. Onko kauden alku ollut semmonen, mitä odottaa? No, se on ollut niin se ensimmäinen matsi, niin se oli yllättävän nopea. Se liikutti tosi paljon, että se oli niinku vauhdikkaampi, mitä itse osasi odottaa. Siltä kannalta se oli just sitä, mitä itse odottanut yhtään. Mutta toinen peli oli, niin HIFK oli vähän passiivinen, niin se oli vähän erilainen sit, mitä odotti. Niin, mitäs me nyt sit lähdetään? Mutta ei me muuteta mitään, että pelataan kotona niin kuin ollaan tähän asti pelattu. Tämä meidän kotiluola, niin kyllä se siihen toimii. Niin kuin sille, että ykkösivärissä teille sopii paremmin se, että teidän täytyy olla kurinalaisempi mitä kakkosessa. Joo, ehdottomasti pitää olla. Se on ihan selkeästi niin kuin Vainion pelisuunnitelma. Kyllä, ja puolustuspelaaminen siitä se lähtee. Että kotona puolustetaan hyvin, niin voitetaan täällä ihan ketä vaan sen jälkeen. Ekas matsissa, Santeri, niin leputitte näitä kesän tähtihankintoja aika paljon ja mentiin BC:n vanhoilla miehillä. Joko siellä alkaa Ervasta ole semmoisessa tikissä, että sen voi pistää pelaamaan? No eiköhän se pikkuhiljaa ala olemaan. Et varmaan oli lähinnä siitä kysymys, että oli vähän flunssaa ja kipeytä tuommoista liikenteestä. Lähinnä sen takia ei ollut pelaamassa. Et kyllä nyt oli pelaamassa kokoonpanossa jo. Alkaa jalka liikkumaan ja verikot heilumaan pikkuhiljaa. Hoppe, kun saadaan vielä sieltä jostain niin. Lasaretista. Naftalista päivät. No, sitten ylemään kentään. Sitten alkaa tapahtua. Onko teidän mielestä teidän etu, että olette pelannut olemassakin sarjassa yhdessä keskenään? Että on teidän mielestä hyvä asia, että coachi piti ketju samana? Totta kai. Kyllä se on. On se jo. Mukavaa äijäkään pelata. Ihan hauska se on. Jos sitten tulee semmoinen tilanne, että BC pelaa divarifinaaleja keväällä ja kellossa on 59-58 ja teidän ketjussa jonkun pitäisi mennä ampua rankkariin tasatilanteessa, niin kuka se on ja miksi? Mä laittaisin meidän koko kansa Kuikan laukomaan se. Kyllä sillä on sen verran pehmeät kättöset ja rautaset hermot, että kyllä se laittaa siitäkin sisään. Nyt me päätämme. No. Ehkä se jommikumpi näistä kavereista, ketä se ampuisi. Uppikin kyse varmaan sisään laittaa, että ei se siitä kiinni ole. Meikäläinen kyllä, en menisi ampumaan. Aika. Niin, en tiedä, että olisi se siistiä laittaa, mutta en mä tiedä, itse ei ole koskaan ollut mikään hirveän rankkarispesialisti. En mä tiedä, jos se siitä ratkee, niin olisi se siistiä semmoinen maali käydä painamassa. Älä näin, eli Minna Niittunen on vastassa lauantaina. Minkälaista matsia te odotatte? Kuka tahansa voi aloittaa. No, ei ole hirveästi kokemusta kuin kyseisestä joukkueesta, mutta sen verran mä tiedän, että erittäin kova jalka niillä on, mutta kyllä mä luulen, että me ainakin peräs pysytään, ellei ohikin mennä, mutta tiukka vääntö varmaan taas luvassa, että ristiä kannattaa painaa varmaan. Kellään mitään tietoa, missä Liminka on? Se, että se on jossain Oulussa. Eli Oulun alapuolella. Jossain siellä. Mutta täällä olla vähän. Ennen sen ihan päästä. Pohjassa. Jossain siellä. Kysykää koko ajan vielä. Joku tietää sen joukkueessa. Jalkaa sieltä löytyy varmaan tosi paljon. Että se on semmoinen, mikä
mikä tota pitää, että jos ne tulee korkealta tota, ottaa palloa, niin täytyy päästä alta pois ja kääntää hyvin ja tulla sieltä vastaan. Et, tota, mut en usko, että tämä jotenkin semmoinen mielikuva, että ei nimittäin hirveän passiivisesti siinä välttämättä. Et, usko, että hekin tulee aika kovaa sit vastaan ja odottaa niitä paikkoja. Et, tota, hyvin pelas viime kaudella ja tämän kauden aloittanut, niin tota, pitäisi olla kova nippu vastasta. Tietysti on aika iso muutos viime kauteen. Viime kauden te kierrätte PC:n kanssa länsirannikkoa ja sitten kävitte pelaamassa karsintamatsit vasta niin kuin vähän kauempaa kotoa. Nyt sitten sieltä löytyy Kuopio, sieltä löytyy paikkakunta, missä kukaan tietysti tiedä, mutta onko Oulun lähellä. Lähellä löytyy Helsinki, mikä olisi ihan näppärä motorimatkan päässä. Niin miten se vaikuttaa niin kuin teidän omaan siviilielämään, kun pelimatkat pitenee aika paljon? Työkuvio se ainakin sekoittaa mulle ja Akulle. Molemmat ollaan myyntityössä niin ja ollaan tuolla iltavuoroja painetaan 8 asti, niin semmoista tietty harjoitukset ja sitten viikonloput kanssa ollaan usein hommissa, niin sitä se sekoittaa ainakin meidän pakkaa siinä, täytyy vapaita pyydetä, että päästään Joensuuhun bussinkaan lähtemään. Niin. Se on ihan totta, että ihan se homma just, että kun viikonloppu on näitä pelejä paljon niin ja tuplapelejäkin, niin sitten joutuu ne vapaa-päät, mitä viikossa jää, niin joutuu ne tyttöistä pyhittämään sitten. Aku aloittaa kertoa, että koskaan tullut PC:hen, kauaksi on pelannut salibändiin ja mitä PC merkitsee nyt sinulle? Milloin mä tulin? Mä tulin varmaan 2004. Tulin tuolta vahtolaisesta Team 17. Tulin C- vai D-junnuihin pelaamaan Turkuun ja tota, sitä kautta junnu vuodet läpi ja sit 2006 tota edustuksen rinkiin vai 2005-2006 kauden varmaan jo siihen rinkiin ja siitä asti täällä pelannut yhden kauden mä kävin tuossa välillä mustavalkoisessa naapuriseurassa, mutta sitten takas tänne ja täällä ollaan muuten oltu ja täällä ollaan oltu tyytyväisiä. Sitten vaikka Aleksi, sama tarina. Joo. Mä tota aloitin salibändin pelaamisesta. Taisi olla 2012, vähän myöhemmin vaiheella mun uraa aloitin. Tota, jalkapallotausta mulla on vahvempi, että sitä on pelannut pienestä asti. Salibändin jättäisin tosiaan B-junnun ikäisenä. FPS:ssä silloin aloitin B-junnuna. Ja olisiko nyt lähteä viides kausi? FPS:ssä kans tein semmosen puolen vuoden visitin tuo mustavalkoisissa. Se ei sitten ihan lähtenyt, mutta tota, semmoinen tausta mulla on. Jalkapallon tausta lähinnä ja sitten mailla käteen ja kokeilemaan. Ja sitten se sit lähti aikanaan. Entäs Anteri? No, mä aloitin sählyn pelaamisen Naantalissa. Ja sitten tota, Naantali ja FPC-yhdistys, niin oikeastaan siinä kohtaa mä siirtyisin FPC. En nyt muista, mikä vuosi se mahtaa olla. Sitten sen jälkeen pelasin Maskussa 1,5 kautta. Kakkosdivari loppuvaihe ja sitten divari. Sieltä tuli aika kova alas. Ja sitten tota, sen jälkeen tulin edelliskautena tulin PC:hen ja tästä alla. Kumpi on tärkeimpi hahmo teille? Antti Väärin vai Ville Lintula? Kumpi on tärkeämpi? Hahmo teille. Hahmo. Antti Väri. Tää on tosi vaikea. Lintu on ollut mun pitkä junnu koutsi. Tota. Ja siellä on niin paljon väännetty vastakkain. Ja tota, siellä on semmonen, ollut semmonen viharakkaussuhde silloin. Mutta nykyään tota, toi Väri Antti on kyllä se läheisempi tosa, kun se hoitaa hyvin nämä meidän hommat. Ja, tota, kyllä se on aika paha. Sulla on tiukka skapa pojilla. Kyllä mä ainakin pidän lippua nyt Antin puolelle. Villen kanssa en kauheasti tota, missään vaiheessa ollut missään niin kuin NS-yhteyksissä. Tota, Antti nyt, ei nyt ehkä isähahmo, mutta tämmönen isovelihahmo se meillä on. Niin, tota. Kyllä, kyllä. Se pitää teistä puolta ja kyllä. Pesee teidän pelimekkiä. Ne ei sen tässä tarvitse. Jees. Ei mitään, tota, oikein paljon onnea menestystä
lauantain peliin ja koittakaa järjestää tehoja ja ottaa se muun joukkueen reppuselkää, ettei tarvi jännittää niin paljon. Kiitos. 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 Kiitos.